hyvää sunnuntaipäivää teille kaikille ja tervetuloa City-seurakuntaan. Meillä alkaa täällä viikkojuhla ja se on aivan mahtava asia, että me saamme olla kokoontuneena tänne yhdessä. Saamme nimittäin kokea, että tämä on aivan ainutlaatuinen päivä. Tämä on nimittäin se päivä, jonka Herra on tehnyt ja me saamme iloita ja riemuita siitä. Ei ole toista tällaista sunnuntaita, joka on 8. päivä lokakuuta ja kello 16 Kalasatamassa Lindström-talolla City-seurakunnan viikkojuhla. Se on ainutlaatuinen ja se on ainutlaatuinen aivan erityisesti sen tähden, että itse Herra Jeesus Kristus on täällä tänään meidän kanssamme. Amen. Ja silloin se merkitsee sitä, että Jumalan valtava rakkaus on vuodatettu meidän keskellemme tänne. Se on niin kuin valtava virta vaan täällä kuohuu oikein, kun Jumalan läsnäolo tulee meidän keskellemme tänne ja saamme kokea hänen pyhyytensä läsnäoloa. Herran pelko saa tulla ja vallata meidät täällä tänään ja tiedätkö myöskin Jumalan väkevä yliluonnollinen voima on meidän keskellämme täällä. Eikö se ole mahtava asia, että saadaan olla tänään täällä? Amen. Ja myöskin saan toivottaa oikein tervetulleeksi siellä, ketkä olette TV7:lla katsomassa ja seuraamassa tätä tilaisuutta. Annetaanpas heillekin oikein aplodit, että olette tekin tervetulleita mukaan meidän yhteiseen kokoontumiseen. Jeesuksen nimessä. Alleluja. Ja sitten sellainen asia, että joko sinulle tulee näkylehti, näkymagasiine. Kuinka monelle tulee näkymagasiine kotia? Onko teille tullut jo tämä viimeisin numero? Suurimmalle osalle on tullut, mutta on joitakin, joille ei ole tullut. Ja jotkut ei ole vielä päässyt siihen vaiheeseen, että olisi huomanneet tilata tämän. Niin mä kuule, ihan haluan sulle sanoa sillä tavalla niin kuin rohkaisun sanana, että tämä on semmoinen lehti, joka kannattaa tilata. Ja nimittäin nytkin tässä uusimmassa numerossa, niin tässä on aivan huippuartikkeleita. Siinä on ihan kannessa on tämä Timo ja Petra Jäppinen parantajan palveluksessa. Ajattele, mikä sai jättämään 20-vuotiaan nuoren parin niin hyvän työpaikan ja lähtemään Raamattukouluun ja valmistautumaan Jumalan valtakunnan työntekijäksi ja kutsumuksen tiellä eteenpäin ja saa olla parantajan palveluksessa. Kun sä luet heidän haastattelunsa tästä, niin sä saat hyvin käytännöllisiä ohjeita siitä, kuinka voi elää läheisessä suhteessa Jumalan kanssa. Ja tiedätkö, siellä on myöskin sitten tosi mielenkiintoista. Siellä on hyvää opetusta. Siellä on muun muassa sellainen opetusartikkeli, jossa puhutaan kiitoksesta, ylistyksestä ja palvonnasta. Niin se on ehdoton artikkeli, joka sun kannattaa lukea, koska silloin sä ymmärrät myöskin, mistä siinä on kysymys, kun me ylistämme ja palvomme Herraa. Ja saadaan ne perusteet siihen ja sitten me voimme koko sydämestämme olla siinä mukana. Ja sitten siellä on vielä oikein semmoinen sokeri pohjalla. Siellä on monia hyviä artikkeleja, mä käyn kaikkia niitä tässä läpi, mutta yksi sellainen, joka kyllä ehdottomasti kannattaa sun saada lukea, ja se on Matka maailman ääriin Miamiin. Pastori Jasmi, joka tänään tulee meille julistamaan Herran sanaa, niin hän on tehnyt matkakertomuksen sieltä niistä kokemuksista, joita hänellä oli, kun hän sai tutustua tuohon apostoli Maldonadon seurakuntaan ja sai jotakin semmoista tuoretta uutta ja sitä tuntuu vaan koko aika olevan semmoista uutta ilmestystä ja me saadaan ottaa sitä vastaan. Niin nyt, jos koskaan, niin nyt sun kannattaa tilata tämä näkylehti ja saat kaupan päälle myöskin edellisen numeron ja siinä oli aivan huippuhaastattelu, oli Pauliinasta ja Atrosta, meidän ylistys nuorisopastorista pariskunnasta, niin jos ei sulla vielä ole näitä lehtiä, niin älä jätä sitä väliin, vaan huomioi, että tämä on nyt sun tilaisuutesi. Halleluja. Amen. Ja nyt ylistäjät voi tulla tuonne paikalle ja saadaan päästä lähtemään liikkeelle ylistykseen. Ja sitähän me kaikki haluamme tehdä, eikö niin? Ylistys ei ole joku vaan välttämätön juttu tässä alkupuolella kokousta, vaan se on oleellinen osa meidän yhteistä kokoontumistamme. Me saamme ylistää Herraa, lähestyä häntä ja juhlia häntä, kunnioittaa häntä. Ja myöskin kun Jumalan henki laskeutuu, niin saamme palvoa häntä ja viipyä hänen läsnäolossaan ja etsiä hänen kasvojaan. Se on aivan suurenmoinen etuoikeus ja se on oikein julistaa, että
tämä ilta on se, jolloin Herran läsnäolo on täällä. Hänen kirkkautensa laskeutuu meidän yllemme ja että me jokainen saamme panna pois kaikki semmoiset häiritsevät tekijät, joita hidastaa meidän mukana oloa. Me saadaan koko sydämestämme vaan antautua siihen, mitä Jumala on varannut tänään meitä varten. Halleluja, olkaa hyvä. Amen. Kuinka te voitte tänään sateisena sunnuntaina? Ihana nähdä teitä kaikkia. Siitähän on jo viikko aikaa. Halleluja. Ylistetään Jumalaa tänään yhdessä ja kohotetaan meidän kädet hänen puoleen. Voidaan nousta ylös häntä ylistää. Herra, me kiitetään tästä illasta tänään. Tästä kokoontumisesta, Herra, siitä, että me saadaan olla sun kasvojen eessä. Me oikein pyydetään yhdessä, että tulvikoon sun läsnäolos tässä paikassa tänään. Herra, me halutaan avata meidän sydämet. Me halutaan avata meidän koko elämämme vaan sulle tässä hetkessä. Ja vaan palvoa sua, Jeesus. Antaa kaikki kunnia ja kiitos sulle siitä, mitä sä oot tehnyt meidän elämässä. Me kiitetään sua, Herra. Me halutaan vaan jälleen kerran vaan laulaa ja ylistää palvoa, Herra. Kiittää sua, laulaa kiittäen sua. Kiitos, Jeesus. Ylistetty oot silloin, kun paljon lahjoitat ja ratkeaa kaikki ongelmat. Ylistetty oot. Ylistetty oot, Jeesus. Ylistetty oot, vaikka joskus aivan yksin on erämaasta, kun kuljen naavikkoon. Ylistetty oot. Joka siunauksesta sulle, Jeesus. Joka siunauksesta sulle tuon kiitoksen. Vaikka murheet valtais mielen, oot arvoinen. Joka siunauksesta sulle. Joka siunauksesta sulle tuon kiitoksen. Vaikka murheet valtais mielen, oot arvoinen. Ylistetty oot, Herramme, ylistetty oot. Ylistetty oot, Herramme, kaikesta nyt sua me kiitämme. Ota kättä yhteen Jeesukselle. Ylistetty oot silloin, kun paljon lahjoitat ja ratkeaa kaikki ongelmat, sä ylistetty oot. Ylistetty oot. Ylistetty oot, vaikka joskus aivan yksin oon erämaasta, kun kuljen naavikkoon. Ylistetty oot. Joka siunauksesta sulle tuon kiitoksen. Sulle, Jeesus. Vaikka murheet valtais mielen, oot arvoinen. Joka siunauksesta. Joka siunauksesta sulle tuon kiitoksen. Vaikka murheet valtais mielen, oot arvoinen. Ylistetty oot, Herramme. Ylistetty oot. Sä oot ylistetty. Ylistetty oot, Herramme. Kaikesta nyt sua me kiitämme. Ylistetty, ylistetty oot. Ylistetty, Jeesus. Ylistetty oot, Herra.
pelkästään nyt Suomen kiitämme. Ylistetty oot, Herramme, ylistetty oot. Ylistetty oot, Herramme, kaikestaan nyt Suomen kiitämme. Herra, me kiitetään tästä illasta, tästä ylistyshetkestä sua. Me noustaan, me otetaan palvoja ylistää sua, Herra. Avata kokonaan itsemme sulle tässä hetkessä, Jeesus. Sä oot kaiken ylistyksen arvoinen, Jeesus. Me kiitetään sua siitä, että sä oot täällä paikan päällä tänään. Sä oot täällä, Herra, sun hengen kautta. Ja siellä, missä kaksi tai kolme on koolla sun nimessä, Jeesus, siellä oot myös sinä. Kiitos siitä, että sun läsnäolo saa tässä paikassa elää. Ja vaan niin kuin tutkia meidän sydämiä tänään. Me halutaan avata meidän sydämet sulle ja palvoa sua, Jeesus. Sä ylistetty oot, Jeesus. Lataa vielä yhdessä, joka siunauksesta. Joka siunauksesta sulle tuon kiitoksen. Vaikka murheet valtais mieleen, oot arvoinen. Joka siunauksesta. Joka siunauksesta sulle tuon kiitoksen. Vaikka murheet valtais mieleen, oot arvoinen. Ylistetty oot. Ylistetty oot, Herramme. Ylistetty oot. Ylistetty oot, Herramme. Kaikesta nyt Suomen kiitämme. Ylistetty oot, Herramme, ylistetty oot. Ylistetty oot, Herramme, kaikesta nyt Suomen kiitämme. Kaikesta nyt Suomen kiitämme. Amen. Antaa hei aplodit Jeesukselle yhdessä. Hän on sen arvonen. Jeesus, sinä oot kaiken ylistyksen ja palvelun arvonen, Jeesus. Kiitos, Herra. Kuinka moni on janonen tänään Jumalan puoleen? Me tuossa puhuttiin Jasminin ja Eskon kanssa siitä, että pitkästä aikaa on semmoinen biisi laskeutunut sydämelle, kun sydämen silmäni avaa, Herra. Ja me tultiin siihen tulokseen, että me kuitenkin joka päivä halutaan mennä kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin puhuttiin viime viikon sunnuntaina täällä. Ja se sama teema jatkuu joka kerta, kun me ollaan koossa yhdessä Herran kasvojen edessä. Niin me voidaan aina laulaa, että avaa meidän sydämen silmät, koska me halutaan lisää sua, Jeesus. Eiks vaan? Me halutaan lisää sitä, että Jumalan kirkas saa ilmestyä tässä paikassa, tässä maassa, tässä kaupungissa ja siellä, missä me mennään. Joten lauletaan yhdessä, sydämen silmäni avaa. Sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sut tahdon mä nähdä. Sut tahdon mä nähdä. Sydämen silmäni avaa, sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sut tahdon mä nähdä, sut tahdon mä nähdä. Sydämen silmäni avaa, sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sut tahdon mä nähdä. Tahdon mä nähdä, nähdä korotettuna, nähdä koroitettuna, loistaen kirkkauttasi, laske voimasi ylleni, kun laulan pyhä, pyhä, pyhä. Sydämen silmäni, sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni. Sut tahdon mä nähdä, sut tahdon mä nähdä. Sydämen silmäni avaa, sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni. Sut tahdon mä nähdä, Jeesus, tänään me tahdotaan nähdä sut. Nähdä korotettuna, nähdä koroitettuna, loistaen kirkkauttasi, laske voimasi ylleni.
lasken voimasi ylleni. Kulaulan pyhä, pyhä, pyhä. No tässä pyhä. Pyhä, pyhä, sä oot pyhä Jeesus. Pyhä, pyhä, pyhä Jeesus. Pyhä, pyhä, pyhä. Sun tahdon mä nähdä. Sun tahdon nähdä tänään. Pyhä, pyhä, sä oot. Pyhä, pyhä, pyhä. Pyhä, pyhä, pyhä. Sun tahdon mä nähdä. Pyhä, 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 sä oot. Pyhä, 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 sun tahdon mä nähdä. Nähdä korotettuna. Nähdä koroitettuna, loistaen kirkkauttasi, lasken voimasi ylleni. Silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sun tahdon mä nähdä, sun tahdon mä nähdä, sun tahdon mä nähdä. Sydämen silmäni avaa, Herra, sydämen silmäni, sun tahdon mä nähdä, sun tahdon mä nähdä. Nähdä korotettuna. Nähdä koroitettuna, loistain kirkkauttasi, laske voimasi ylleni, kun laulan pyhä, pyhä, pyhä. Nähdä koroitettuna, loistain kirkkauttasi, laske voimasi ylleni, kun laulan pyhä. Sun voimas meidän yllemme. Herra, me tarvitaan sun voimaa, enemmän sun voimaa. Me halutaan nähdä sinut korotettuna. Halleluja, Isä. Pyydän tässä hetkessä jokainen, joka on työn raskaan uuvuttamana viikon jälkeen tullut tänne. Jokainen, joka on joku muiden asioiden raskauttama, niin kiitos, että Herra, tässä hetkessä me saadaan tulla sun tykö, me saadaan tulla sun tykö lepäämään ja sun voima saa täyttää meitä Jeesuksen nimessä tässä hetkessä. Halleluja. Halleluja. Kiitos Pyhänkin siitä, että sun voitelu saa olla tässä salissa. Ja niin kuin Pausko just julisti, että kaikki töiden ja kaikkien raskaita ja sitten niin kuin raskaattomat ihmiset saa tässä hetkessä. Me saadaan tulla, Herra, sun kasvojen eteen, jättää kaikki se ylimääräinen, Herra, sulle. Sä oot tehnyt valmiin työn ja se valmis työ tapahtui ristillä, kun sanoit, että se on täytetty, Herra. Sä oot kantanut kaikki meidän synnit ja meidän sairaudet Jeesuksen nimessä. Mä haluan julistaa nyt kaikki semmoset, jotka painaa raskautta, niin
pois sun elämästä. Jos sä oot tullut tänne raskain mielin, niin sä voit ottaa kevyen mielen nyt ja astua vaan Jumalan läsnäoloon siihen, missä hän parantaa ja nostaa sua ja voimistaa sua. Ja me halutaan nostaa nyt Jeesusta, korottaa hänen nimeensä. Isä, kiitos siitä, että sä oot täällä meidän keskellä. Me pyydetään, että taivas voisi olla täällä meidän keskellä. Me pyydetään, että ihmeet ja merkit saa alkaa näkymään vain Jeesuksen nimessä. Herra, kiitos siitä, että lisää sun kirkkautta, lisää sun voimaa tähän hetkeen nyt Jeesuksen nimessä. Kiitos, Pyhä. Voidaanko yhdessä rukoilla hetken aikaa vaan? Jos sulla on kielellä puhumisen armoilla, sä voit vaan puhua kielellä, vaan avata ilmapiiriä nyt Jeesuksen nimessä. Hän on täällä, sun läsnäolos on täällä. Täyttyköön ja virratkoon sun elävän veden virrat, Jeesus. Valtakunta, sun on voima, sun on kunnia.
on valtakunta sun. Sun puoleen, Jeesus, että me nähtäis taivas maan päällä suuremmin kuin koskaan aiemmin, koska se on sun läsnäolos täällä. Se on sun läsnäolos sun kotis meidän maan päällä. Se on koti meidän koti täällä maan päällä, sun läsnäolo, Jeesus. Mä vaan tahdon nähdä enemmän sua, tahdon enemmän tuntea sua, Jeesus. Enemmän sua joka päivä vaan, Jeesus. Jeesus, enemmän sua. Enemmän valtakuntas päälle tän maan. Enemmän ätäsi, enemmän
kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Enemmän voimasi. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tämän maan. Enemmän ätäsi, enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki, tule Pyhä Henki, tule Pyhä Henki, tahdomme enemmän sinua. Tule Pyhä Henki tässä hetkessä. Tule Pyhä Henki, tule Pyhä Henki, tule Pyhä Henki. Pyydetään sitä. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki. Janotaan sua yhtenä seurakuntana. Tule Pyhä Henki. Tahdomme enemmän sinua. Tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Tule Pyhä Henki tässä hetkessä, tule. Tule Pyhä Henki. Tule. Tule Pyhä Henki. Tahdomme enemmän sinua. Enemmän sinua, tule Pyhä Henki. Tule Pyhä Henki.
enemmän kasvojasi, tahdomme enemmän sinua. Palataan vielä kerran enemmän. Enemmän voimasi, enemmän kirkkauttasi, enemmän valtakuntas päälle tämän maan. Palataan vielä enemmän. Enemmän ätäsi, enemmän kasvojasi, tahdomme. Jeesus, ylistän ja palvon.
kättä yhteen lauta yhdessä. Täytät suuni riemulla, rohkeasti vaan. Kiitoksella kaipulla, sinua tahdon rakasta itseeni sulle. Come on! Woo! Let's go! Täytät suuni riemulla, kiitoksella kaipulla, sinua tahdon rakasta itseeni. Sun rakkautesi mut virvoittaa. Sinua etsin. Sinua etsin varhain. Armosi on parempi elämä. Käteni nostan puolees ja nimesi kunnioitan. Sinua etsin varhain. Armosi on parempi elämä. Täytä mut. Käteni nostan puoles ja nimesi kunnioitan. Isä, me pyydetään tässä hetkessä sun läsnäolo voisi tulla tähän paikkaan niin kuin räjähtämällä Jeesuksen nimessä. Me pyydetään, että täytä meidät Jeesus tänään. Me halutaan laulaa sulle, että anna, sä täytät mun suuni riemulla, kiitoksella, kaipulla, sillä kaikella, Herra. Täytä meidät tänään, täytä meidät tässä hetkessä, Jeesus. Kiitos Jeesus siitä, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme, eiks vaan kaikki? Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Lauta yhdessä, täytät suuni riemulla, hei! Täytät suuni riemulla, kiitoksella, kaipulla, sinua tahdon rakasta itseeni sulle. Sinua sieluni kaipaa, kuivassa maassa janoa. Oh, elämän lähde sun rakkautesi mut virvoittaa. Sinua etsin varhain, armosi on parempi elämä. Käteni nostan puoles ja nimesi. Sin varhain, armosi on parempi elämään. Käteni nostan puolees ja nimeäsi kunnioitan.
läpimurran tässä paikassa tänään. Jeesuksen nimessä. Jeesus, Jeesus, Jeesus. Sua palvotaan ylistää, Jeesus, Jeesus. Etsimme sun kasvojasi, kirkkauttaasi, enemmän sua läpimurto. Revi taivaat auki läpimurto, henki vallat väisty läpimurto. Kaikuu Suomen läpi, voiton ääni, Juudan leijona. Täytät suuni riemulla, kiitoksella kaipulla. Sinua tahdon rakastaa, itseäni sulle antaa. Täytät suuni riemulla, kiitoksella kaipulla. Sinua tahdon rakastaa, itseäni sulle antaa. Profeetallista. Halleluja. Tehdään jotain sellaista nyt. Mä koen, että sinä, joka tarvitset elämässäsi läpimurron nyt, tule tänne mukaan. Mennään vielä hetken aikaa tässä. Tule tänne. Ja me kävellään niin kuin Jerikon muurien ympäri. Halleluja. Halleluja. Meija johtajana. Meija, tulkaa meidän perään jonoon kaikki 7 kertaa ympäri. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Lähtee. Että me saadaan ne toimitilat Jeesuksen nimessä. Ja ne, joilla on enemmän uskoa, menee vielä tuolla pitkin käytäviä.
sua läpimurto. Revi taivaat auki läpimurto. Henki vallat väisty läpimurto. Aikuu Suomen läpi, voiton ääni, Juudan leijona. Kivat väisty läpimurto, et sinne sun kasvojasi, kirkkauttasi, enemmän sua läpimurto, revi taivaat auki läpimurto, ne kivat väisty läpimurto, kaikuu Suomen läpi, voiton ääni, Juudan leijona. Woo! Jesus! Me ei olla vielä ihan valmiita. Me ollaan otettu se läpimurron henki tänne. Mutta tiedättekö mikä on seuraava aste? Se on palvonta. Ehdoton antautuminen, täydellinen antautuminen Jumalalle. Palvomalla häntä, kuka hän on. Me.
laskeutua meidän ylemme. Anna kirkkautesi maailman laskeutua meidän ylemme. Anna Minna. Hän on siinä tilassa, että hän vuotaa yli. Herran henki on hänen päällä tosi vahvana. Hän vuotaa yli. Ja mä vaan vapautan sen profeetallisen sanoman vuotamaan hänestä. Aseenkantaja Minnalle. Hilkka. Tässä on sinun hetkesi. Alamotoroni nimi sinimiki. Ota minun rakkauteni sulupukuti vii. Amonneko toseni mini. Ota minun syliini kosheni makataranamas. Älä peräänny, älä peräänny. Kososomoteri mini amanamaseni tammoron biarase. Alamakontorena santarana sininikuse. Ja näet taivaan ja näet ihan uuden koromoshele. Alamatasen timpove. Amini solonosh. Älä jätä minua. Asinnikata. Astu veneeseen, nouse veneeseen, nouse, nouse minun kanssani. Halleluja. Onko täällä paikalla se henkilö, jota tämä kosketti erityisesti? Sä oot ollut sellaisella paikalla, että sä oot epäröinyt ja jopa ajatellut, että sä haluat kulkea Jumalasta kauemmas. Sä voit nostaa vaan sun käden ja meillä tulee esirukoilija sun tykösi. Sinä, joka siellä on käsi ylhäällä. Myös sulle, jos sä katsot tätä netin kautta, telkkarin kautta. Sä et ole vielä pystynyt astumaan siihen Jumalan rakkauteen. Ja Herra kutsuu sua itse, että astu siihen. Astu mukaan, astu mukaan. Sä tiedät, että sä et ole antanut sun elämääsi vielä Jeesukselle. Nyt on sun hetkes. Älä kävele tästä tilanteesta ohi. Sä tiedät niin vakuuttavalla varmuudella, että tää on sun hetkessä.
Ikiaikojen Jumala kutsuu sua. Ikiaikojen Jumala kutsuu sinua. Älä kävele hänen ohitsensa. Astu hänen tykönsä. Astu hänen syliinsä. Anna sun elämäsi Jeesukselle. Ja mä rukoilen tässä hetkessä. Sinä, joka koet nyt sydämessäsi, että tämä on sun hetkesi. Tämä on sun hetkesi antaa sun elämäsi. Antaa sun elämäsi Jeesukselle. Niin mä rukoilen sun yllesi. Että Jeesuksen nimessä astu isän eteen. Ja tunnusta sinun suullasi, että Jeesus, minä haluan antaa elämäni sinulle. Minä haluan ottaa sinusta elämäni Herran ja seurata sinua. Minä tunnustan, että mä olen tehnyt syntiä. Mä olen kulkenut väärää tietä ja antanut paholaisen vietellä ja maailman vetää. Mutta mä tiedän, että on olemassa toinen tie, korkeampi tie. Se on sinun kanssasi, ikiaikojen Jumala. Tässä hetkessä mä kadun mun syntejä. Mä tahdon tehdä parannuksen mun synneistä. Ja mä haluan astua sinun läheisyytesi, Jeesus. Mä tunnustan, Jeesus, että sä olet mun elämäni Herra. Mä tunnustan, että sä olet mun elämäni Herra. Mä kiitän sua siitä, että mä saan ottaa vastaan. Anteeksi, anna mun synneistäni. Jeesus, sinä olet Jumala. Sinä olet minun Jumalani. Ja minä olen sinun omasi. Jeesuksen nimessä. Jos sä muuten rukoilit tämän rukouksen, olit täällä paikalla nyt ja rukoilit ensimmäistä kertaa. Tai sä oot ollut kaukana Jumalasta ja haluat nyt tulla takaisin Jumalan tykö ja rukoilit tämän rukouksen. Niin älä jää yksin, vaan ota yhteyttä. Totta kai sä oot tervetullut tänne meidän yhteyteemme City-seurakuntaan, mutta mikä seurakunta on sua lähinnä? Älä jää yksin. Kiitos Herra sun armolahjoista. Kiitos Pyhä Henki sun armolahjoista. Halleluja. Tää ei ole vielä mitään, mitä me nyt ollaan nähty. Tämä kasvaa. Ja me mennään syvemmälle kirkkauteen. Me mennään korkeammalle. Me mennään pidemmälle. Me astutaan meidän jalkaamme vakaasti eteenpäin. Me mennään kirkkaudesta kirkkauteen. Halleluja. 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 Amen. Annetaan Jeesukselle aplodit. Halleluja. Halleluja. Mä kiitän Jumalaa. Mä kiitän Jumalaa mun koko sydämestäni. Halleluja. Koska hän puhui mulle sellaisesta aiheesta, mistä mun tulisi tänään opettaa, ja se on auktoriteetti. Ja nyt me ollaan saatu vähän jo maistaa sitä, mitä se on, kun me puhutaan jumalallisesta auktoriteetista. Ja tämä on ollut auktoriteetin tähden, mitä täällä on tänään tapahtunut. Tällä on hengessä paljon suurempi merkitys. Tämä ei ole ollut teko, jota me ollaan tehty vaan tässä hetkessä hetkellisesti antautuneena Jumalan hengen valtaan, vaan tässä on kauaskantoisia hedelmiä. Koska meidän pastorimme, hän kantaa ensisijaisesti siellä aivan auran kärjessä, siellä kärjessä sitä näkyä tästä meidän toimitilasta. Ja me uskon kautta otamme sen vastaan.
Ja hän on meidän seurakuntamme johtaja. Jeesus on numero yksi, mutta täällä meistä ihmisistä, jotka olemme paikan päällä, hän on meidän johtajamme. Ja koko ajan, kun me ollaan tästä toimitilasta puhuttu, niin mun sydämellä on ollut, mä en ole saanut jotain omaa näkyä. Vaan Jumala on koko ajan puhunut mulle siitä, että se, mikä on meidän johtajamme näky, niin astu siihen alle tukemaan sitä. Aivan niin kuin Mirjam ja Aaron tukivat Moosesta, kun hän oli siellä ja nosti käsiä ylös ja rukoili, niin Mirjam ja Aaron pitivät, kun hänen kätensä väsyivät, niin pitivät niitä käsiä siellä ylhäällä. Niin se on auktoriteetin alle taipumista. Mä haluan puhua muutamalta eri kantilta auktoriteetista. Ja nyt jos me puhutaan uskovan auktoriteetista, niin mehän tiedetään, että uskovalla on auktoriteetti tiettyjen asioiden yli. Eikös vaan? Minkä yli meillä on auktoriteetti? Synnin? Sairauden? Henkivaltojen? Kyllä, aivan oikein. Jollain tavalla käsikädessä kulkee se, että meillä on auktoriteetti näiden asioiden yli. Ja se kulkee käsikädessä sen asian kanssa, että meidän tulee tunnistaa, mikä on meidän identiteettimme. Eikös vain? Eli jos me tiedämme, mikä meidän identiteettimme on, niin silloin me pystymme käyttämään myöskin sitä, mikä meille on annettu auktoriteetissa. Jos me emme tunnista meidän omaa identiteettiämme, niin silloin me emme myöskään voi käyttää sitä auktoriteettia. Eli tämä kaikista vanhin vertauskuva, mitä aina käytetään tässä vaiheessa, kun puhutaan auktoriteetista, mistä pastori Seppokin muutama viikko sitten puhui, on se, että kun poliisi pukeutuu tähän uniformuun, niin hänellä on silloin tietynlainen identiteetti yllään. Hän toimii poliisin virassa ja hänellä on silloin auktoriteetti ja hän voi pysäyttää liikenteen. Mutta jos hänellä ei ole tätä poliisin uniformua päällä, hän on vapaa päivänä, viettää aikaa ja sitten hänellä on ihan tavalliset farkut ja takki päällä ja hän yrittää mennä sinne pysäyttelemään liikennettä, niin mitä veikkaatte, mitä tapahtuu? Tai sanotaan vielä niin kuin näin, että vaikka hän olisi virka-ajalla siellä, mutta hän onkin tämmöinen siviilipoliisi, niin mitä tapahtuu, kun hän yrittää mennä sinne pysäyttelemään liikennettä? Ei onnistu, ei pysähdy. Ja se johtuu siitä, että autossa olevat kuljettajat eivät tunnista tätä henkilöä poliisiksi, koska he eivät pysty identifioimaan häntä poliisiksi, kun hänellä on tavalliset vaatteet päällä. Joten meidän identiteettimme kulkee käsi kädessä sen myötä, että millä tavalla me voimme ja pystymme käyttämään meidän auktoriteettia. Ja jostain syystä mä koen, että mun on pakko ottaa tässä välissä sellainen asia, mikä on tietyllä tavalla tosi tärkeää. Ja se kuuluu tähän meidän virka-asuun pukeutumiseen. Eli kuinka moni teistä tietää, mikä on kristillinen sota-asu? Kristityn koko sota-asu. Aika monet tietää sen. Mä teen vaan tällaista kalluppia, tässä ei ole tarkoitus syyttää eikä syyllistää, mutta kuinka moni on tänään todella oikeasti pukenut päälleensä kristityn koko sota-asun? Täällä on 90% porukasta alasti liikenteessä, hengessä. Hilkka, voitko tulla tänne? Noan pojat teki niin, että kun Noa nukkui siellä teltassa, en nyt sano minkä vaikutuksen alaisena, mutta he tulivat ja pukivat, laittoivat peitteen, peruuttivat telttaan ja laittoivat peitteen, niin nyt me tehdään niin, että nyt pukeudutaan. Ole hyvä, sä saat pukea. Okei, joo. Joo, me kiitetään siitä, että meillä on sota-asu, kun me lähdetään ja joka päivä voidaan mennä. Ja se on pelastuksen kypärä. Me laitetaan meidän pelastuksen kypärä meidän päähän, jossa kaikki niin kuin se suojaa meidän ajatusmaailmaa ja suojaa kaikkia siitä, mitä tapahtuu meidän aivoissa ja meidän tunteissa, koska se niin kuin hallitsee ihmistä. Mutta uskon, pelastuksen kypärä on se, joka estää ne. Ja me otetaan tuota vanhuskauden haarniska. Kaikki ne, jotka... Eli se on lahja vanhurskaus. Meissä itsessä ei ole sitä vanhurskautta, mutta meillä on se Jumalalta antava vanhurskauden haarniska. Ja se me puetaan joka päivä yllä. Ja varsinkin kun me tullaan tämmöisen hengellisen sodankäyntiin niin kuin viikkojuhlaan ennen sitä, niin se on tärkeä. Mutta se meillä pitää olla myös totuuden vyö.
Eli totuus tarkoittaa sitä, että me tunnustetaan vain Jumalan totuus. Vain Jumalan sana on se totuus. Ei, se, ei välttämättä meidän seurakunnan totuus, jos se poikkeaa Jumalan sanasta. Jumalan sana on se totuus. Se on totuus meidän elämässä ja se on meidän seurakunnan elämässä. On se Jumalalta tuleva totuus. Ja sitten me otetaan myös hengenmiekka. Joo, eli hengenmiekka. Mä tykkään tästä hengenmiekasta. Tykkään tosi paljon siitä, että Jumalan sana on meidän hengenmiekka. Eli ei kannata lähteä taisteluun, jos meillä ei ole miekkaa. Ja Jumalan sanan hengenmiekka on se, millä niin kuin vihollisen päät poikki menee. Ja kaikki menee siinä. Se avaree meille tietä, se onko viidakko pimeä. Mutta kun hengenmiekka meillä on, niin meidän pitää mennä jonnekin tonne. Niin tästä me laitetaan kaikki pimeyden voimat niin kuin kasaan. Ja sekin on, se ei ole minä eikä te, vaan se on se Jumalan sana, hengen miekka meidän elämässä. Ja sitten meillä on alttiuden kengät. Eli nyt meillä on tämä alttiuden kengät rauhan evankeliumille, mutta se ajatus niinku tullut, että me ruvetaan myös rauhan alttiuden kengillä niin kuin tätä aluetta valtaamaan. Me aloitetaan tämä yrittäjätaloa. Me siunataan kaikkia niitä, jotka jo toimii siellä yrittäjätalossa. Me tätä aluetta niin kuin näillä alttiuden kengillä niin me lähdetään menemään eteenpäin. Mikäs vielä? Uskon kilpi. Aamme. Joo, uskon kilpi on hyvä. Joo, eli jos sä koit, että sieluvennen tulee sua kohti, tai jotkut semmoiset ihmiset, jotka ei tunne Jeesusta, niin sua tulee sua kohti. Uskon kilpi vaan siihen. Jeesuksen nimessä meillä jokaisella uskon kilpi, me voidaan kaikki, niin kuin, että ne ei edes kosketa meitä. Ja Jeesus tulee sitten siihen väliin niin kuin ottaa kaikki ne jutut. Oliko vielä? Tässä on ihan aika hyvin. Ja tässä niin kuin kristityn koko sota asuu. Me voidaan pukeutua sydämelliseen armahtavaisuuteen ja Kristuksen ja vanhurskauteen ja ylistyksen ja palvonnan viittaan ja näin poispäin. Mutta high five. Amen. Okei. Nyt meillä ei ole enää alastomia ihmisiä täällä mukana. Se on itse asiassa tosi tärkeää, koska hengelliset asiat ovat tärkeämpiä kuin tämä, mitä me fyysisesti nähdään. Se on enemmän totta. Miksi? Koska hengellinen on ikuista. Hengellinen on ikuista ja se ei koskaan katoa. Tämä aineellinen tulee katoamaan. Jonain päivänä tätä vaatetta ei enää ole. Okei, se on jotain synteettistä, mikä luultavasti ei ihan helposti maadu, mutta kuitenkin jossain vaiheessa, kun Jumala luo uudet taivaat ja maat, ja tämä vanha katoaa, niin vaikka olisi kuinka synteettistä, niin tämä takki ei kuitenkaan kestä sitä. Joten tämä aineellinen on katoavaista, tämä tulee katoamaan. Hengellinen on se, mikä ikuista, ja se on se, mikä kestää. Hengellinen on enemmän totta kuin tämä, mitä me tässä nähdään. Ja sen tähden, jos me vaivaudutaan pukemaan meille nämä meidän synteettiset vaatteemme, tai vaikka olisikin ihan luonnon omaa koitua, niin joka tapauksessa on vielä tärkeämpää pukea hengellinen sota-asu päälle. Siitä pitää tietyllä tavalla saada sellainen ilmestys, että ymmärtää, kuinka tärkeää se on. Ja mä rukoilen, että Jeesuksen nimessä jokainen teistä tulee saamaan sen ilmestyksen tänään, että te tarvitsette sen ristityn koko sota-asun pukea teidän päällenne joka ikinen päivä. Koska niin kuin poliisi ei voi mennä tavallisilla omilla vaatteillansa sinne pysäyttelemään liikennettä, niin vielä tärkeämpää on kristityn pukea koko sota-asu ylleen. Vielä tärkeämpää. Sille poliisille käy aika huonosti, jos se lähtee sinne pysäyttelemään liikennettä omilla, vaikka se olisikin poliisina, niin siviiliasuisena poliisina, niin sille käy huonosti siellä liikenteessä. Eli meidän identiteettimme on sidoksissa siihen, miten me käytämme meidän auktoriteettia. Tämä on yksi totuus, yksi tosiasia. Ja itse asiassa tästä tuli vielä niin kuin, no joo, mä kerron siitä myöhemmin. Okay. Meillä on siis valta jonkin yli uskovina. Sairauksien, syntien, näin poispäin. Täällä lueteltiin niitä kyllä jo. Mutta tämä, että meillä on valta jonkin asian yli. Auktoriteetissa on, no ei oikeastaan pelkästään kolikko, jossa on kaksi puolta, vaan se on niin kuin 3D-asia. Siinä on enemmän niitä sivuja, ettei vaikka olisi 6 sivuja tai kuinka monta, en tiedä. Mutta se, että meillä on valta jonkun yli, tarkoittaa sitä, että meillä on myös alamaisuus jonkun alle.
Ja meillä on alamaisuus Jumalan alle. Olkaa siis Jumalalle alamaisia, mutta vastustakaa paholaista, niin hän pakenee luotanne. Ja se on Jaakobin kirja 4:7. Ja tosi, tosi usein tästä kuulee ainoastaan siteerattavan sitä, että vastustakaa paholaista, niin se teistä pakenee. Mutta sillä sanotaan ensimmäisenä, että olkaa siis Jumalalle alamaisia. Eli auktoriteetissa pitää muistaa nämä monet eri puolet, ja ensimmäinen niistä on se, että me olemme itse ensin auktoriteetin alla, ennen kuin me voimme käyttää auktoriteettia paholaista vastaan. Samoin se on sillä poliisillakin. Se poliisin täytyy olla ensin poliisi, jotta se voi niitä poliisin oikeuksia käyttää siellä pysäyttelemässä sitä liikennettä. Jos hän ei toimi poliisina sen auktoriteetin alla, jonne hänet on asetettu, niin hänen on turhaa yrittää mennä sinne kadulle niitä autoja pysäyttelemään. Mitäköhän siellä mahtaa tapahtua, kun se poliisi niitä autoja pysäyttelee koko ajan? Mitä siellä tapahtuu? Siellä on varmaan joku kristittyjen tuommoinen tosi iso tapahtuma, missä on 20 000 ihmistä alkajaisiksi laittamassa paikkoja kuntoon, että voi tulla hengenvuodatus. Sen takia se poliisi on siellä koko ajan pysäyttelemässä niitä autoja. Amen. Auktoriteettiin kuuluu myös kolmas, ja en tiedä kuinka monta muuta sivua, mutta kuuluu myöskin sellainen sana, mikä kulkee sanan auktoriteetti kanssa hyvin läheisesti, on kunnioitus. Ja kuinka moni teistä on kuullut puhuttavan sellaisesta fraasista kuin kunnioituksen kulttuuri? Tiedättekö myös, mitä se tarkoittaa? Mitä tarkoittaa kunnioituksen kulttuuri? Nyt ei tiedetä. Ollaan kuultu, mutta ei tiedetäkään, mitä se tarkoittaa. Okei, eli mennään siihen. Tiedätte, kun Luukkaan evankeliumissa siellä luvussa 7, jakeissa 1-10 puhutaan siitä, kun Jeesus kohtaa sadanpäämiehen. Ja sitten sadanpäämies, hänellä on palvelija, joka on sairaana. Luetaan. Kun Jeesus oli kansankuulen puhunut kaiken tämän, hän lähti Kapernaumiin. Kun vanhimmat saapuivat Jeesuksen luo, he pyysivät häntä hartaasti ja sanoivat, hän ansaitsee sen, että teet hänelle tämän. Kuultuaan Jeesuksesta sadanpäällikkö lähetti juutalaisen vanhempia Jeesuksen luo pyytämään, että hän tulisi parantamaan hänen palvelijansa. Erään sadanpäällikön palvelija oli sairaana ja oli kuolemaisillaan. Sadanpäällikkö piti häntä suuressa arvossa. Sadanpäällikkö piti häntä suuressa arvossa, sillä hän rakastaa meidän kansaamme ja synagogikin hän on meille rakentanut. Niin Jeesus lähti heidän kanssaan, mutta kun hän ei enää ollut kaukana talosta, sadanpäällikkö lähetti ystävien sanomaan hänelle, Herra, älä suotta vaivaudu, sillä en minä ole sen arvoinen, että tulisit kattoni alle. Siksi en pitänytkään itseni sen arvoisena, että olisit tullut sinun luoksesi, mutta sano sana, niin palvelijani paranee. Sillä minut itsenikin on määrätty käskyvallan alle. Ja minulla on sotilaita alaisinani. Kun sanon yhdelle mene, niin hän menee, ja toiselle tule, niin hän tulee. Tai palvelijalleni tee tämä, niin hän tekee. Tämän kuultuaan Jeesus ihmetteli häntä. Kääntyen väkijoukon puoleen, joka kulki hänen perässään, hän sanoi, minä sanon teille, näin suurta uskoa en ole löytänyt edes Israelista. Kun sadanpäällikön lähettämät miehet palasivat taloon, he tapasivat palvelijan terveenä. Sananpäällikkö tiesi, että hän on itsekin auktoriteetin alla, jotta hänellä voi olla jonkunnäköinen auktoriteetti. Meidän tulee siis olla alamaisia Jumalalle, niin silloin me voimme vastustaa paholaista ja se meistä pakenee. Mutta meidän täytyy myöskin tunnistaa sellainen asia, että kun me olemme auktoriteetin alla, siihen kuuluu suuri kunnioitus. Ja jos me puhutaan kunnioituksesta, niin siihen on englannin kielellä muutamia sanoja ja myös sitten totta kai kreikan ja varmaan hebreankin kielellä. Ei mennä hyvin pitkälle sinne, mutta puhutaan siitä, mitä kunnioitus tarkoittaa. Se tarkoittaa sitä, että jollain asialla on tietynlainen arvo tai hinta ja sitä kunnioitaan sen arvon tai hinnan mukaisesti. Mikä on meidän hintamme? Mikä on ihmisen hinta? Jeesuksen veri. Jeesus kuoli sen tähden, että meidän, se, kuinka paljon hän arvostaa, kuinka paljon hän rakastaa, kuinka paljon hän pistää arvoa meidän yllemme, hän antoi siis oman elämänsä. Se on ihmisen hinta. Eli kun me mietitään, että me kunnioitetaan jotain tiettyä asiaa tai jotain esinettä jollain tavalla, no vaikkapa meikäläisellä nyt täällä on tämmöinen iPad, joka on tietyn arvoinen, niin mä kohtelen sitä tietyllä tavalla kunnioittavasti, eli mä en heittele ja viskele sitä sinne, koska se menee rikki. Mutta se on, sen arvo on mitattavassa muutamilla sadoilla euroilla. Kun mä puhun ihmisestä, niin
ihmisen arvo on Jeesuksen veri. Kuinka paljon Jeesuksen veri maksaa euroissa? Ei voi mitata. Eli kun, jos siis sana kunnioitus tarkoittaa sitä, että sä arvostat tämän esinettä sille asetetun hinnan mukaisesti, niin kuinka paljon minun tulee siis arvostaa ihmistä? Sitä tulee arvostaa niin paljon, että sille ei voi edes laittaa hintaa, koska se on maksettu Jeesuksen verellä. Eli se, miten sinä kohtelet toista ihmistä, sun tulee aina muistaa, että se toinen ihminen on nostettu Jeesuksen verellä. Se on priceless. Sille ei voi määritellä hintaa. Kunnioitukseen kuuluu toinenkin sana. Siinä on kaksi eri sanaa. Siellä on englannin kielellä on honor ja respect. Ja molemmissa sanoissa on myös sellainen kaiku, että se heijastuu siihen, miten me käyttäydymme toista ihmistä kohtaan. Ja kun mä rukoilin tätä asiaa, että miten mä saan niin kuin tuotua ihmisille esiin tämän niin, että siitä syntyy jonkun näköinen ilmestys siitä, että mitä on kunnioitus, mitä on jonkun asian kunnioittaminen ja miten se ilmenee. Niin jos me ajatellaan tällaista sanaa kuin tasa-arvo, kuinka monen mielestä tasa-arvo on hyvä asia? Kyllä, okei. Eli tasa-arvo on hyvä asia, mutta tiedättekö, että Jumalan valtakunnassa ihmisten asettama tasa-arvo ei ole samassa asemassa kuin Jumalan valtakunnassa oleva kunnioitus. Ihmisten tasa-arvo, mitä se tuo aikaiseksi? Sillä yritetään tehdä paljon hyvää, kyllä, minä en siis puhu tasa-arvoa vastaan. Mutta se, mitä tapahtuu maailmassa, se on aina vihollisesta. Koska tässä maailmassa voi palvella ainoastaan kahta Herraa, joko paholaista tai Jumalaa. Ja se, milloin palvellaan Jumalan, ollaan Jumalan valtakunnan alueella. Ja me tiedetään kyllä, mitä Jumalan valtakunnan alueella tulee tehdä. Mutta kun me puhutaan niin sanotusti Babyloniasta, niin silloin se on paholaisen hallintavallan alla. Ja paholainen on monta kertaa, tuhansia kertoja tässä maailman ajassa lanseerannut erinäköisiä ajatuksia ja ideologioita niin, että se on vaikuttanut ihmisen mielestä ensimmäisenä hyvältä, eikös vaan? Näinhän hän houkutteli ensimmäisenä Eevankin. Joo, syöt tästä, niin saat sitä ja saat tätä ja ymmärrät, mikä on oikean ja väärän ero ja näin poispäin. Hedelmä näytti hyvältä syödä, joten Eeva söi siitä. Okei, eli maailmassa oleva tasa-arvo. Sitä ei voi verrata Jumalan valtakunnassa olevaan kunnioituksen kulttuuriin. Siksi, koska se on päällisin puolin hyvä, mutta se ei ole Jumalasta lähtöisin, vaan se on paholaisesta lähtöisin. Jolloin se tarkoittaa sitä, että se on kaunis kakku päältä, mutta siellä sisällä on joku koukku. Ja mitä se tekee? Mitä on sen hedelmä? Mitä me näemme, mitä tapahtuu, kun puhutaan maailmallisesta tasa-arvosta? Mä en vastusta sitä, etteikö naisilla pitäisi olla ihan yhtä suuri palkka. Kyllä pitäisi olla naisilla ihan yhtä suuri palkka kuin miehilläkin. Mitä se oli? Pasi kertoi, että yhtä euroa kohden naiset tienaa 80 senttiä. Okei, siinä ei tasa-arvo ihan pelaa. Ja mä en puhu tästä asiasta. Siinä on paljon hyvää, mutta mä otan mieluummin raamatullisen periaatteen mukaan, kun ajan maallista agendaa. Sen tähden, että maallisessa agendassa se on syntyisin aina vihollisesta ja siellä sisällä on koukku. Eli mitä maallinen tasa-arvo lopulta tekee? Sen sijaan, että se nostaisi toisen alhaalta ylöspäin, maallinen tasa-arvo ei toimi näin. Maallinen tasa-arvo toimii niin, että se vetää toisen ylhäältä alaspäin. Kun minä nyt olen sitten samanarvoinen kuin vaikkapa joku hallitsija, sanotaan joku kuningas, niin mähän voin alkaa puhua sille kuninkaalle ihan miten vaan. Mun ei tarvitse sanoa sille, että teidän majesteettini ei tarvitse kumartua, ei tarvitse polmistua, ei tarvitse mitään painaa päätä alaspäin, kun hänhän on samanarvoinen kuin minä. Siinä on ero. Minä en ole samanarvoinen kuin hän, vaan mä vedän sen kuninkaallisen sinne samalle tasolle itseni kanssa. Hänhän on samanarvoinen kuin minä, joten enää minä en sano teidän majesteettinne kuningas, vaan sano jo Henri VIII. Eiks niin? Eli tätä tekee maallinen tasa-arvo. Se vetää ylhäältä alaspäin. Te tiedätte, että suomalaisista sanotaan, että me ollaan kateellista kansaa. Ja tiedetään, että, tai siis mä ainakin olen kuullut sellaisen vitsin jossain vaiheessa, missä oli sillä tavalla, että
kun kaksi naapuria, kun ne asuu vierekkäin, ja sitten toisessa naapurissa toinen saa hyvän työn, ja sitten hän ostaa hienon auton itselleen, niin millä tavalla se toinen naapuri suhtautuu siihen? Hän ei ajattele näin, että minäkin haluan paremman työn, ja minäkin menen ostamaan itselleni hienomman auton, vaan tämä naapuri sanoo, että voi kumpa toi toinen naapuri menettäisi tuon oman uuden hienon autonsa. Sen sijaan, että toivoisi itselle vaikka paremmin asioita, niin me suhtaudutaan sillä tavalla, että me halutaan se toisen hieno alas. Me halutaan ottaa sieltä se pois. Mutta se, että me otetaan joltain toiselta jotakin pois, ei tuo minulle itselleni lisää. Mutta kateus toimii näin. Okei, mennään eteenpäin. Nyt tässä kyllä tulee tapahtumaan niin, että tämä kokous vähän venyy. Haittaako teitä? Ei. Hyvä. Maallinen tasa-arvo tekee sitä, että se vetää ylhäältä alaspäin, kun Jumalan valtakunnassa se nostaa aina alhaalta ylöspäin. Ja Jumalan valtakunnassa, mitä Jumala puhuu siitä, miten meidän tulisi toimia? Tässä ei ole juutalaista eikä kreikkalaista, ei orjaa eikä vapaata, ei miestä eikä naista, sillä Kristuksessa Jeesuksessa te kaikki olette yksi. Ja se on Galatalaiskirje 3.28, kun taas Roomalaiskirje 2.11 sanoo näin, sillä Jumala ei katso henkilöön. Ja mä oon sitä mieltä, että suomalaisten tulee tehdä parannus. Tästä, millä tavalla me ajattelemme tasa-arvosta tai kunnioituksesta ja kunnioituksen kulttuurista. Se on hienoa, että ne hyvät asiat tasa-arvosta saadaan saavutetuksi myös seurakunnassa, koska meidän pitää seurakunnassa myöskin ymmärtää sen, että Kristuksen ruumissa ei siis ole enää miestä eikä naista. Me kaikki olemme yksi. Me olemme samaa Kristuksen ruumista, joten meidän pitää mennä eteenpäin. Ai, nyt tämä on tämmöistä vähän vallankumouksellista, mutta pitäkää hatuista kiinni, tämä menee vielä pidemmälle. Me ei olla vielä nähty mitään. Jos me mennään siihen, mikä on lopun aikojen herätys, niin tämä, mitä tänään tapahtuu, on niin pientä vielä. Tämä tulee mullistumaan kokonaan täysin. Se on aivan uutta erilaista. Me ei olla sellaista vuodatusta nähty ikinä ennen. Lopun aikojen vuodatus tulee olemaan sellainen, mitä ei koskaan aikaisemmin nähty. Se on suurempaa kuin Punaisen meren jakautuminen. Tai suurempaa kuin Jerikon muurien murtuminen. Se on suurempaa kuin Asusakatu ja se on suurempaa kuin Toronto. Me ollaan menossa kohti lopun aikojen herätystä ja sen tähden meidän täytyy niin kuin kokoa ja vähän mennäkin vallankumouksellisesti niin sanotusti eteenpäin. Mutta se vallankumous, mikä tässä on kysymys, on se, että me kumotaan paholaisen valta. Jeesus on sen jo ostanut meille, mutta me nähdään kyllä, että miten paholainen kuitenkin edelleen tänä päivänä vaikuttaa siellä. Ja yksi asia, missä paholainen vaikuttaa edelleenkin Suomessa kristittyjen keskuudessa, on kunnioitus. Millä tavalla me kunnioitamme toistamme? Ja mä en yritä tuoda meille nyt jotain sellaista kulttuuria, joka on jossain toisessa paikassa, vain sen tähden, että se on heidän maallinen kulttuurinsa. Mä yritän puhua tästä asiasta sen tähden, että mä oon itse saanut ilmestyksen siitä, että se on jumalallinen kunnioitus. Ja sen tähden mä haluan sanoa, tänään mainitsi joku sen jo aikaisemmin jossain tilanteessa, me emme siis tunne enää toisiamme lihan mukaan, vaan hengen mukaan. Mä haluan tässä vaiheessa itse asiassa siunata kaikkia katsojia. Mä tiedän, että meillä on siellä enää lähetysaikaa 2 minuuttia jäljellä. Joten hei, seurakuntana rukoillaan kaikki yhdessä nyt kaikkien meidän katsojien puolesta, eikö niin? Shido borodo, shekere barada, sando barada, sakara barada, sando. Ja Jeesuksen nimessä mä vaan julistan sinulle, joka katsot tätä ohjelmaa, että sinäkin saat kiinni siitä ilmestyksestä, mikä siinä on, mistä on kysymys, kun me puhutaan kunnioituksen kulttuurista. Miten sinä voit astua auktoriteetin alle, alistua Jumalan auktoriteetin alle, ja näin ollen saada myös itselleni sellaisen auktoriteetin, ettei mikään paholainen tai mikään vihollisen voima voi enää pysäyttää sen jälkeen. Sinä menet ja sinä voit sitoa, sinä menet ja sinä voit päästää. Ja Jeesuksen nimessä paholainen pakenee sinun edestäsi, kun sinä lähdet pelottomasti eteenpäin. Ja mä julistan sun ylle sellaista voitelua, että sä tulet voittamaan sieluja sen tähden, että sä olet auktoriteetin alla, etkä enää pelkää sen jälkeen vihollista, koska sä tiedät, että vihollinen on sinun auktoriteettis alla. Jeesuksen nimessä mä vaan julistan tällaista voitelun välittymistä sinun yllesi, joka tätä ohjelmaa katsot. Jeesuksen nimessä.
nimessä. Kiitos siitä, että olet ollut mukana nyt ruudun kautta, mutta mä toivotan ensi kerralla tervetulleeksi tänne meidän kanssa ihan yhteyteen niin, että me voidaan kätellä, me voidaan halata ja voidaan rukoilla yhdessä. Kiitos Jeesuksen nimessä. Okei, jatketaan vähän eteenpäin. Kunnioituksen kulttuurissa me annamme arvon ja kunnioituksen sen mukaan, mikä on hengessä, kun me emme tunne enää toista lihan mukaan. Ja tässä ollaan usein opetettu, ja se on ihan hyvä, ja se on yksi puoli siitä opetuksesta. Eli puhutaan siis niin, että me emme tunne enää toista lihan mukaan, vaan hengen mukaan, mikä tarkoittaa sitä, että jos se toinen ihminen vähän nyt kompastuu ja kaatuilee, ja on vaikka vähän rypeä välillä synnissä ja näin poispäin, niin minä nyt en sitä niin paljon enää tässä katselle, vaan mä tunnen hänet hengen mukaan, että hän on vanhurskas niin kuin minäkin. Se on yksi puoli tästä. Mutta on toinen puoli tässä kunnioituksen.